No niin, eli nyt on Finkon jo päättymäisillään ja me ollaan täällä nörttityttöjen Ninan, Minnan ja Anittan voimin juttelemassa, että mitäs me nyt sitten koneessa tehtiin. Me ollaan Ninan kanssa oltu vähän kiireisiä sen suhteen, että me on tehty näitä kunniavieraiden haastatteluja ja muita haastatteluja, mutta Minna on paremmin ehtinyt käydä katselemassa ihan ohjelmiakin. Kerropa vähän, että mitäs kaikkea sä oot nyt kerennyt konissa nähdä? No mulla oikeastaan ihan ensisijainen syy ylipäätään tulla paikalle oli ton Busoldin takia, koska on Busoldin pitkäaikainen fani ja hänestä tonne Nörttitytöt blogiinkin kirjoitin just tossa viimeksi sen jutun ja et se oli oikeastaan ensisijainen tää mun ohjelmajuttu oli käydä katsomassa nää kaikki hänen ohjelmansa ja puheensa ja niissä on sitä eniten oikeastaan myöskin ollut ja sain lisäksi häneltä nimmarin ja omistuskirjoituksen lempikirjaani Civil Campaigniin hänen ja tää on ollut varmaan tää Konin kohokohta mulle niin kuin odotetusti. Mä oon tosin sellainen vähän ujo nörttiä, en oo silleen, en sit enää, vaikka hän siihen kannusti, niin en sit oo uskaltautunut hänen juttu silleen tälleen näin niin kuin esitelmien ulkopuolella, mutta kyllähän se jo ihan hänen livenä näkemisensä oli tietysti hienoa ja ehkä niin kuin se mikä mulle jäi nyt ihan päällimmäiseksi mieleen oli se, että hän parissakin esityksessään puhu siitä, että kuinka hänelle et kuinka hänelle itselleen niin nämä kirjat ja kuinka hän ylipäätään näkee kirjallisuuden tällaisena niin kuin lohdukkeena ja kuinka tärkeää se on ihmisten elämässä, että jos on vaikeaa tai stressaavaa tai on sairaana tai mitä ikinä, että sitten se kirjallisuus toimii tällaisena positiivisessa mielessä eskapismina ja henkireikänä ja niin poispäin. Joo. No Nina, sä pääsit Busoldia ja sitten myös Liz Williamsia haastattelemaan. Miltä susta tuntui haastatella näitä meidän kunniavieraitamme? No se oli kauhean jännittävää, koska Busoldin haastattelu oli mun ihan ensimmäinen haastattelu ikinä. Mutta he oli hirveän ammattimaisia ja mukavia ihmisiä molemmat, että ei voi valittaa. Mitenkäs Nina, tää oli sun eka koni, että tuleeko susta konikävijä? Eiköhän tää on ollut hirveän mukava kokemus, vaikka perjantaina olikin vähän orpo-olo, mutta kummasti kun Twitterissä vähän valittelee, että kun sitä on niin ujo pieni nörtti tyttö, että mitenköhän tästä nyt selviää ja menee sinne alkoholin vaikutuksen alaisena puhumaan ihmisille, niin ne on hirveän mukavia ihmisiä. Joo, me käytiin myös tosiaan eilen, mistä ei ole filmimateriaalia, niin tuolla iltapileissä tutustumassa näihin skifi-mafioihin ja siitä vähän etukäteen oli puhetta, että uskaltaako niitä mennä jututtaankaan, mutta kyllä me sitten uskaltauduttiin. Millainen fiilis sulla jäi siitä skifi-mafia-meiningistä? Ihan mukava, että aina on hirveän kiva tavata ihmisiä, jotka on niin kuin samanlaisia. Et niin kun sitä nyt kummasti tuntee tulevansa kotiin, aina kun tulee nörttiin keskelle, että se on yhteisiä puheenaiheita löytyy aina. Onko Koni muuten niin kun vastannut tavallaan sun odotuksia tai mielikuvia siitä, että minkälaista täällä olisi? Joo, aika pitkälti. Mä oon kuitenkin pitkään just näistä jenkkien koneista lukenut raportteja just EP-botilta ja John Scalzin blogia seuraan aika vakituiseen. Kyllä se niinku aika odotettu oli, että vähän kiireisempää ja vähän enemmän väsynyt on nyt olo, kun odotin, mutta... Niin, se on tietenkin tää myös tää niinku, videopostauksen tekeminen on vienyt meiltä omat veronsa. No mä kysyn vielä Minna, että mikä on ollut sun konin, tämänvuotisen konin niinku huippuhetki? Mikä oli parasta? No... Kyllä mä ehkä sanoisin, että nyt tänään, kun toi Busold luki tästä uudesta kirjastaan, joka on nyt jo ilmestynyt tällaisena tarkastamattomana e-kirjaversiona, tai siis niin kuin tää Advanced Reader Copy. Joo,
kiitos. Jos on tämä Advanced Reader Copy ilmestynyt, niin, mutta että, jota mä en ole itse vielä lukenut, niin hän luki siitä sitten alun tuolla reading-tilaisuudessa. Niin se oli kyllä ehkä sellainen kohokohta, joka jäi mieleen, kun siinä oli sitten, mä en ollut itse tätä kirjaa vielä lukenut, niin, se oli tällainen ihan niin kuin uusi juttu, ja sitten ne oli tosi kiva sikälikin, että se oli tuntui, että se alku kolahti sit hyvin voimakkaasti just mulle, että kun nämä pari viimeisintä Vorkosigan kirjaa ei ole muhun ihan niin paljon vedonnut kuin ne mun suurimmat suosikkini, mutta että nyt tuntuu, että kun taas ollaan tällaisen romanttisen skifikomedian genressä, niin sitten, että nyt tää on taas just mun juttu, niin enkä malta odottaa, että saan tämän kirjan sitten kokonaan käsiin ja luettua. No entäs Nina, sulla oli varmaan tämän videon tekemisen lisäksi päätavoite vähän niin kuin nämä kirjoittamiseen, skifi-kirjoittamiseen liittyvät jutut. Mikä sun konin niin kuin paras anti on ollut, mitä tältä ikään kuin jää takkiin? Mulla ehkä paras oli ihan perjantaina ollut Tom Crosshillin luento, jossa käsiteltiin just hyvin paljon tarinan rakennetta ja niin kuin, miten tarina skifistä saadaan helpommin lähestyttävää ja näin edelleen. Et se oli hirveän hyödyllinen luento ja aiheeseen pitää palata tarkemmin vielä myöhemmin. Mä luulen, että me voitaisiin nyt päätellä tämä. Mä kiitän teitä molempia tästä meidän juttutuokiosta. Ja toivottavasti me nähdään koneissa jatkossakin. Ehkä meillä joskus voisi olla niin kuin laajemminkin jotakin nörttityttö meininkiä jossakin tulevaisuuden koneissa. Ja nyt meillä varmaan tässä konimeiningit vähän alkaa loppua, mutta toivottelen teille molemmille hyvää kotimatkaa myöskin. Sitä samaa. Sitä samaa teillekin.